Tuleeko ne sun vanhemmat suoraan koululle vai tuleeko ne ensin tänne? Koululle suoraan, niillä on aika pitkä matka. Väinöllä on kuumetta, 37,5. Miksi just tänään? Ei sitä kyllä voi sinne lakkia sijoittaa, jos se on kipeänä. Pystyisikö joku kattoo sitä? Ei Vilma ainakaan. Se pitää puheen. Yhdessä sekin vielä. Kunnia tehtävä. Siis mä en kestä. No hei, kyllä se järjestyy. Minä jään kotiin Väinön kanssa. Kun mamma sä niin halusit nähdä ne lakkiaiset. No ehdinhän mä ne sitten teidän lakit nähdä täällä. No mitäs mä jään? Mä sanoin, että en ole mistään muusta viime päivinä puhunutkaan kuin näistä juttuja. Hei, mites mä kysyisin Tuijaa? Se oli tuossa ulkona äsken. Voisitko sä? Joo. Kiva nähdä ne sun vanhemmat. Mitäs ne sun vanhemmat tekikään työkseen? Turkistarhaajia, niillä on kettuja ja minkkejä. Joo, no sepäs. Sepäs on yksi Suomen vanhimpia elinkeinoja. Joo, sanokaa vaan. Ihan kauheeta. No, miten sujuu? Osku kiukuttelee, kun se pakotetaan vuodeksi Espanjaan. Aika kauhea kohtalo. Nuori ihminen ja väkisin viedään etelän lämpöä. Niin, onneksi mä saan jäädä tänne. Hei muuten, voisit sä katsoa Väinöillä lakituksena ja se on ollut vähän kipeänä nyt niin. No eihän mä sitten näe, kun sä saat laki. No ei siinä ole mitään nähtävää. No olisin mä kuitenkin halunnut nähdä. Niin ja Vilman lakituksen tietenkin. Niin. No joo, no mä voin pyytää jotain toista kyllä myös. Eikö siis totta kai. Totta kai mä voin olla Väinön kanssa, kun sä kerta kysyt. No, okei, kiitos. Tadaa! Miltä mä näytän? Onks mun tukka hyvin? Sä näytät tosi kauniilta. Sä näytät tuoreelta ylioppilaalta, joka juuri kohta myöhästyy omista juhlista. Ai niin, yksi juttu vielä. Te voitte nuori pari mennä edeltä, niin mä jään vähän hoputtelemaan emäntää vielä. No, mennään. Näemme siellä. No niin, Emmi. Hopi, vähän vauhtia tai me oikeesti myöhästytään siellä. No älä nyt skitso. Vähän laitoin huuliin jotain. Vitsi, mua jännittää. Toivota mulle onnea. Onnea, rakas. Sä olet kaunis ja ihana, ei sun tarvi jännittää yhtään. Kiitos. Noniin, ja nyt sullakin on vähän huulissa jotain. Onko? Oo. Ei se haittaa. Haittaa. Niin. Mikä tää on? Älä sano, onks toi mun ylioppilaslahja? No ei. Siis, kun mä ajattelin, kun me mentiin naimisiin, että me saatiin kaikkia lahjoja ihan tarpeeksi, että vai oisit sä halunnut? Kyllä sulla on jotain. Anna tänne se. Onks se koru? Se on koru. Ei, se on mun lompakko. Siis et sä oikeesti hommannut mulle mitään? Vai annatko sä sen vasta illalla? Sulla on jotain. Et sä nyt vois edes pikkusen raottaa, että mikä se on. Eihän se sitten enää mikään ylläri ois. Mennään. Aapo, tuu jo. Joo, sekunti. Miten se oikein hommaa? Joo, ei piti hoitaa vaan yksi tärkeä juttu. Siis tänään.